Morjesta. Mä oon pitkään halunnut tehdä jonkun pidemmän marssisuorituksen. Erityisesti sen takia, kun mun piti viime kesänä mennä tonne Nijmegenin marssille Hollantiin. Mä olin käynyt jo siellä kaikissa infotilaisuuksissa muuta, mitä oli jotain MPK-järjestämiä. Ja mä olin ihan varma, että mä olin sinne ilmoittautunut. Mulla oli se kalenterissa ja lomat ja kaikki katsottu vähän sen mukaan. Ja sitten joskus keväällä, kun se alkoi lähestyä se reissu, mä tarkistin sieltä jostain MPK-sivulta, niin mähän olin ilmoittautunut sen kurssille ollenkaan. Tosi kiva. Ja sitten laitoin sinne viestiä, mutta ei kuulunut mitään, et en päässyt mistään varapaikalta sit ollenkaan. Niin se jäi kyllä pännimään. Ja nyt eilen sit vaan yhtäkkiä hoksasin vähän silleen puoli vahingossa, että mulla on nyt niinku, eilen oli perjantai, tajusin, että mulla on maanantai ja tiistai vapaa. Että nythän olisi niinku hyvä niinku 4 päivän setti, mulla ei ollut mitään oikeastaan kalenterissa, niin sitten mä eilen vaan päätin, että nythän vois pitää jonkun marssi. Ja otetaan nyt tämmönen Nijmegen tai Resul 4 päivän marssiharjoitus. Eli tavoitteena on saada 4 kertaa 40 kilsaa edettyä jalan. Eli mä otan tähän vähän juoksua mukaan, että ei ole ihan kaikki, ei ole kävelyä tai marssia, että saa myös juosta. Mutta en tiedä helpottaako vai vaikeuttaako se homma, ainakin tekee ehkä ajallisesti vähän helpommaksi, mutta muuten aika lailla voi olla niin vaikeustasolta aika sama. Mut joo, saappa nähdä mitä tulee. Ja semmonen twisti itse asiassa vielä. Minski haastoi mut vielä silleen, heitti vaan eilen, että olisi semmonen haaste, että kokeile vetää ilman, että kuuntelet mitään. Ja muutaman tunnin mä sitä siinä mietiskelin, että onko liian pahaa, kun mä aina kuuntelen jotain. Podia tai musaa tai äänikirjaa, mutta sit mä päätin, että no toi on itse asiassa aika hyvä haaste, että olisi ihan hyvä joskus olla, tai olisi hyvä niin kuin enemmän olla sille omien ajatusten kanssa ja näin. Niin otin sitten haasteen vastaan, niin katsotaan miten onnistuu, että kuinka tylsää tulee. Varmasti tosi tylsää, mutta se varmaan on ihan hyvä juttu välillä nykypäivänä. Mut joo, nyt on muutama kilsa tultu. Aika monta vielä ees. Okei. Tommonen kohta 9,5 kilsaa tälle päivää tultu ja tommonen tunti 40 nyt mennyt. Toinen tauko on nyt ja otetaan 1 tupla tähän väliin. Joo, tulin tähän metän puolelle tauolle ja on kyllä hieno liikenteen laskentapaikan joku tehnyt tänne. Tää on niinku viimeisen päälle hyvä lila. Sattui kyllä ihan täydelliset kelit näihin hommiin. Eli just tämmönen, on siis maaliskuun loppupuolisko. Ja nyt on niinku 5–10 astetta lämmintä. Just on niinku lumet silleen mukavasti sulanut ja osasta teitä on myös noin kivetkin heitetty pois. Että on kyllä niinku prima setit, että just silleen mukava niinku käppäillä, että ei tarvitse hirveästi olla vaatetta ja sitten ei ole kuitenkaan niin lämmin, että haluaa niinku jäädä tonne tauolle niinku liian pitkäksi aikaa möhnöttäen. On hyvät setit kyllä sen puolesta myös. No niin, nyt on päiväurakasta puolet talsittu. Tasan 20 tuli. Aika hyvällä vauhilla tuli. 5,6 kilsaa oli niinku taukojen kanssa toi keskivauhti. Eli tohon 20 meni siis aikaa 3,5 tuntia. Lähdetäänkö Minski kohta suorittaa loput? Joo. Oi. Käydään juokseen nyt noin loput 20. Okei, reilu puolet lenkkiä takana ja 30 kilsaa tältä päivältä jo takana. Mitkä on Minskin tuntemukset tänään? Ihan hyvät. Hyvin kulkee. Joo. Oi. No niin, siinäpä ne oli päivän setit nytten maalissa. Tuossa näkyy lenkin speksit vielä. Ja
aika hyvin meni tuo pitkis myös, ei siinä. Vähän alkoi, ehkä viimeinen femma oli ehkä vähän silleen jalat hapoilla, mutta muuten ihan hyvin tuli. Ja huomenna sitten on semmonen maastomarssipäivä. Käydään mä en ole ihan varma, että onko se jopa ihan just maastossa niin kuin jotain suunnistushommia vai onko se vaan jossain teillä mennään, mutta huomenna nähdään. Mutta 6 tunnin setti on siellä sovittu muutama kaverin kanssa ja sit pitää illan päälle vielä käydä joku, sit ottaa ne loput, varmaan 10 varmaan sit jää vielä illalle, mutta katsotaan miten se tulee menneen. Nyt sitten loppuilta kello on jotain 6, niin tässä vaan pötkötellä ja palauduttaa huomiseen päivään. Ja hyvät herkut käytiin hakemassa kaupasta. Huomiselle vähän marssille, niin ainakin jonkun tämmösen varmaan teen siellä maastossa ja lakuja ja sitten ostin noita croissantteja ja sitten Pringleseja ainakin lähtee sinne matkaan, niin kyllä kai sitä noilla se 6 tuntia ainakin pärjää. Mutta joo, nyt chillataan ja syyään ja huomenna sitten jatkuu. Okei, sunnuntai 2. päivä. Laitoin ihan maastovaatteet päälle, kun ilmeisesti saattaa olla jotain maastomarssia meillä eessä. Joo. Ihan hyvältä tuntuu jalat, ei tunnu. Vähän oli noissa päkiöissä jotain rakontynkää, mutta ei kovin paha. Ainut on toi alaselkä on vähän jotenkin kireä, mutta ei hirmu paha sekään. Eiköhän tästä hyvä päivä tule. Joo. Okei, tää meni tänään vähän tämmöiseksi maastomarssihan tää oli. Vähän suunnistellaan menemään, niin tää on aika paljon raskaampaa kuin toi tiellä marssiminen, mutta ei se mitään. Tästä tulee raskas päivä, mutta onhan tässä aikaa. Okei. Iltalenkistä suunnilleen puolet tultu, vähän yli. Ihan hyvin kulkee. Vähän on semmoset hapokkaat noi jalat, mutta muuten ihan jees. Kyllä tästä maaliin tullaan. Joo, päätin tuossa extempore ottaa tämmösen 5 kilsan vedon tähän. Tuli vaan semmonen olo, että otetaan nyt yksi tommonen vähän reippaampi setti, ei sitä ei tuu 4 päivää pelkkää pk:ta putkeen, mutta saapa nähdä, oliko palautumisen kannalta huono ratkaisu, kun tommosista vedoista mulla saattaa tälle illalla varsinkin kun tekee, niin voi olla, että jalat saattaa yöllä haluta kramppailla. Pitää tää loppu mitä tässä on 1,5 kilsaa ottaa ja rauhakselta ehkäpä kävellä jonkun verran. Joo, juo vedet pois ja tälleen. Mut joo, kohta on päivän tavoite maalissa. Yllättävän hyvin tullut kyllä kilsat tähän asti, että nythän sitä ollaan niinku haasteen puolivälissä. Joo, vähän kuumotti toi maastomarssi, kun siinä oli se oli kuitenkin aika raskas setti, kun käytännössä pelkästään maastos mentiin, niin on se aika paljon raskaampi tai hitaampi varsinkin kun sitten tiellä käppäillä. Mut joo, aika hyvin tuli. Vähän takareisissa tuntuu nyt siltä, että vähän meinaa krampata. Mut aika jees. Toivotaan, että saa vaan hyvät unet alle, kun kello on kuitenkin kohta 10. Tää meni vähän yötöiksi tänään, niin toivotaan, että saa kuitenkin unen päästä kiinni tuossa vaikka tunnin päästä, niin se olisi täydellistä. Huomenna sitten voisi heti aamutuimaan lähteä liikkeelle, niin ei menisi näin myöhäiseen. Mutta hyvin on tullut.
No niin. Se on hänessä. 50 000 askelta tuli myös tälle päivälle. Joo, eipä mitään. Huomenna jatkuu. Okei, uusi päivä ja samat setit. Huomaan kyllä, että on vähän toi alaselkä tosiaan jumissa. Mutta johtuu varmaan siitä, että on takareidet ihan tosi kireet. Pitää varmaan illalla vähän niitä koittaa venytellä. Mutta joo. Ja kyllähän unissa kävi just niinku vähän pelkäsit, kun se meni niin myöhään se lenkki, niin eihän mä saanut sit unen päästä kiinni. Et vähän huonot unet tuli nyt nukuttua, että huomaa kyllä semmosen fyysisen väsymyksen, mutta joo, hyvissä ajoin ollaan kuitenkin liikkeellä. Nyt on ekalla tauolla ja kello on 10:30 ja 6,5 kilsaa nyt tullut. Joo, tänään on tarkoitus pitää pelkkä marssipäivä, että käppäilen se 40 nyt vähän niinku yhtä soittoa. Välissä syön jotain kyllä vielä muutakin kuin herkkua, mutta joo, semmoset kuulumiset. Kyllä on tässä eväät kohillaan meikälle. Seukkitauko, vähän venähti tossa toi tauko taisin tunti 4-5 käppäillä tossa, kun sattui yksi ystävä tohon. Ystävä tuli koiran kanssa sattumalta vastaan ja hänen kanssa käppäiltiin sitten vielä 3 varttia. Mun piti just pitää tauko, mutta en sitten jaksanut pysähtyä, kun mentiin sitten hänen kanssa pikku lenkki. Mutta 17 kilsaa nyt takana. Aika hyvällä mallilla. Hyvällä mallilla on 3 tuntia 19 minuuttia suunnilleen nyt. Taas syyää ja kohta mennään Mäkkäriin. Joo, toi oli kyllä hyvä tauko tossa Mäkkärillä. Se oli aika tehokas silleen, että tilasin ne safkat, kävin vessassa kusella ja vaihoin sukat. Sitten tuli siihen pöytään ja sinä aikana oli jo tullut ne safkat siihen. Sitten vaan syö ne ruuat ja lähtee takaisin. Joku ehkä 15-20 minaa mulla meni tossa koko operaatiossa. Et se oli kyllä hyvä ja tehokas tauko. Joo, joku 15 enää jäljellä ja Minski tulee ehkä kanssa vielä kaveriksi tohon loppuun. Saapa nähdä ehtiikö. Joo, tänään on ollut vähän tämmönen viileempi päivä jotenkin. Aika kova tuuli. Kova tuuli on ollut. Ne on ollut ihan siinä ja tässä, että onko ollut liian vähän vaatetta vai ei. Mutta kyllä tässä on ihan kulkenut. Ja Minski tulee kohta kaveriksi. Ai että. Okei. 30 tuli täyteen. Ajassa 5.55. Eli 5 kilsaa tunnissa keskivauhti taukoineen. Vähän kyllä jaloissa vähän tuntuu, mutta ihan hyvin kyllä liikkuu. Ei oo hirmu paha. Vielä. Oi. Tukijoukot saapuvat. Hello. Hello. Oh yeah. Mitä sulla on märkä? Mitä kävi? Mitä? Jalka uppos. Samperi. Pitääkö vaihtaa sukat? Mulla on vaihtosukat sulle. No ei se varmaan auta, kun kenkä on ihan liikin väärä. Ai saamari. Nyt tulee rakkoja. Ei kai. Voi olla. Hei. Pidetäänkö tauko? Mä tarvin tauon. Okei, pikakilsa menossa. Minski meni jo eeltä kotiin lämmittää sauna. Mut joo, kyllä toi kuormitus tuntuu kyllä jaloissa, mutta hyvin on kyllä tullut. Joo,
sen mäkkärisetin jälkeen kyllä huomasi, että siinä kyllä vauhti jotenkin hidastui. Että meni kyllä jotenkin ihan ytimiin se homma. Mutta siinä oli just ehkä rankin pätkä, mutta sitten kun Minski tuli vielä tsemppaamaan, niin sitten hän piti kyllä jäniksenä aika hyvin vauhtia yllä, mutta joo, tää loppu tuli ihan ok. Kyllä niinku jalat on niinku väsyneet, mutta muuten kyllä aika hyvin tulee. Ihan normiaskel ei oo, mutta aika hyvä. 400 metriä ja sitten päivän urakka täynnä. No niin, pääsin kotiin ja Minskillä on täällä mulle niin pari yllätys. Ui, herkkukakkuja käynyt houkutuksesta hakkee. Joo. Ja Minskin lemppareita vielä. Itse päästi vaan. Sattumalta. Yes. Kiitos. No ole hyvä. Kyllä säkin tykkäät niistä. No tykkään. Mörkötreili kevätkokous. Viimeistä kertaa. Joo, viimeistä kertaa. Joo. Viimeistä kertaa. Joo, kävin tossa kaupassa hakkeen herkkuja. Ostin myös jäde. Tää Kermatoffeen jätski on kyllä varma valinta. Joo, taas on vähän tuulinen keli, mutta aurinko paistaa, niin vähän ehkä lämpimämpi kuin eilen. Eilen oli vähän semmonen sykkimispäivä, kun oli silloin se palaveri siellä. Puski vähän aikataulua, mutta ajattelin, että tänään on viimeinen päivä. Otetaan taas marssipäivä ja ei juoksua tänään. Ja otetaan semmonen, ajattelin, että mä otan semmonen nautiskelupäivän. Että just pien paljon taukoja ja tiuhaan tahtiin ja menen ihan rauhakseltaan ja käyn välissä just kaupassa ja shoppailee ja teekö silleen niinku, että ihan rauhassa vaan, että ei oo väliä, että menneekö 7 vai 9 tuntia. Niin tänään nautitaan. On hyvä kelikin kyllä nautiskella. Pilvetön taivas ja kaikki. Ai et. Ja hyvät eväät. Prinkkuja ja irtokarkkeja ostaa. Kunnon ala-astesetit. Niin se pitää. On se vaan mukavaa hommaa. Ei voi kyllä muuta sanoa. Kyllä tuo aurinko vaan lämmittää hyvin. Siis nyt on vasta joku maaliskuun loppu. Ihan mieletön juttu. Tuolla on vielä tommonen pikkusäkki. 650 grammaa irttareita. Jospa näillä pärjää hetki. Avataan tosta vielä tommonen energiajuoma vielä tähän väliin. Joo, tää on paha tälleen 27-vuotiaana, kun ei oikein voi sanoa, että blessaa. Mut sit ei voi kuitenkaan sanoa, että jos olisin nuorempi, niin sanoisin, että blessaa. On niin kuin just siinä välissä, että ei ole tarpeeksi boomer, mutta sitten ei ole myöskään tarpeeksi junnu. Tänä aamuna oli muuten se selkä myös parempi. Se auttoi, kun just eilen oli niissä lahkeissa, niin ei ollut ne takareet ehkä ihan niin jumissa enää. Ja sitten tuo selässäkään tuntunut niin paljon se jäykkyys. Mutta on kyllä mukavaa hommaa, ei voi kyllä muuta sanoa. On kyllä mukavaa. Ai että. Ainakin vielä. Ajattelin tänään käydä vähän grillillä syömässä. Viimeisen päälle.
Oli mahtava tuossa viimeisimmällä taukopaikalla, niin oli pyitä. Itse asiassa sen takia pidinkin tauon siinä, kun näin, että siinä meni ihan maassa silleen niinku tyyliin 10 metrin päässä. Ja piti ihan tarkoituksella mennä siihen pitää taukoa, kun pääsi kuuntelemaan sitä, kun ne siinä vähän jonkun aikaa oli hiljaa, mutta sitten alkoi kuulua just semmonen samanlainen pillitysääni, mikä se nyt on se piipitys, mitä ne pitää. Niin oli kyllä mahtava fiilistellä. Arvostele mässyt. Joo. Nyt ollaan 17,5 kilsaa tultu. 3 tuntia 45 minuuttia. Joo, kohta lähdetään grillille. Alright, 30 tuli täyteen ja 150 kilsaa koko setin näkökulmasta. Mä oon tässä Pitkälahessa. Tästä alkaa meikä ehkä lempparireitti. Yksi lemppareita, mitä täällä on Kuopiossa käynyt. En mä oon varmaan pari kertaa tästä mennyt, mutta tää on yksi mun lemppareita. Sattu vielä tauko tähän, niin mäpä menen tohon hetkeksi tauolle. Sit hommat jatkuu. Nyt pikkusen paino jaloissa, mutta ei kovin paha. Pakko sanoa tosta audiottomuudesta vielä, että yllättävän helppo kyllä on ollut olla niinku ilman, että on kuunnellut mitään. Nopeasti jotenkin tottu siihen, että ei nyt niinku kuunnella, nyt vaan mietitään ja höpötellään itekseen tai lauleskellaan tai jotain. Ei ole niinku silleen mahdottoman tylsää edes ollut. Sitten musta tuntuu, että ehkä jos tämmösiä hetkiä, kun syö just jotain karkkeja tai käy syömässä ylipäätään tai muuten on niinku joku juttu menossa, niin se, että ei ole sitä ekstra ärsykettä korvissa, niin ehkä jotenkin osaa nauttia enemmän sitten tämmöisistä asioista. Taitaa olla viimeisen breikin aika. Tai ehkä paljon nyt on tultu. 34,27 tultu ja huomasin, että toi viimeisin pätkä, niin kyllä vähän vauhti hidastui. Että vähän kävi samalla kuin eilen, että just itse asiassa samassa kohtaa just söin 25 oli täynnä molempina päivinä ja sit siitä eteenpäin niin alkaa vähän niin kuin ne tahmeudet. En tiedä onko se sit vaan, että kun se 30 kilsaa tulee täyteen, niin sit se vaan niin kuin alkaa se rasitus olla sen verran kova, että sen takia hyytyy vai onko se joku mentaalinen, että tuntuu siltä, että ei ole enää paljon jäljellä ja sitten alkaa vähän hyytymään, mutta ei mitään taistelua, että ihan silleen pystyy melko normaalisti kävelemään ja kaikkea, että ei ole mitään rakkoja tai muita haasteita oikein ollut, että hyvin on kyllä tullut kaikesta huolimatta, mutta vauhti vaan huomaa, että vähän on hidastunut. Mutta sehän ei varsinkaan tänään haittaa, kun tänään on nautiskelupäivä. Niin nyt ajattelin pitää semmosen pikkusen pidemmän tauon. Et yleensä on just se suunnilleen 50 minaa kävelyä ja 10 minaa taukoa tai sitten tunnin kävelyä ja 12 minaa taukoa, mutta siinä niin kuin samassa suhteessa kuitenkin suunnilleen kerran tuntiin tauottanut. Ja nyt otan varmaan vähän pidemmän tauon ja sitten vedän loppupätkän kerralla, kun tästä on varmaan tunti puolitoista vielä ehkä matkaa suunnilleen. Niin tää on suunnitelma. Huomaa myös, että itselle niin kuin poikkeuksellisesti niin jotenkin herkut ei enää ihan samalla innolla maistu kuin aiemmin, mutta isolta pojilta on kuullut, että kovat jätkät syö silloinkin, kun ei tee enää mieli. Niin syöhän vähän herkkuja taas. Nui. Tää loppu kyllä tullut tosi hyvin, että se oli tommonen väliaikainen notkahdus vaan. Että
Tää tuli hyvin tää viimeinen pätkä. Vielä on pikkumatka himaa. No niin, nyt on haaste paketissa ja tässäpä näkyy nuo treenit. Joo, tuo kakkospäivä oli ehkä kaikista rankin, kun aloitti vasta puolen päivän aikaa ja sitten tuli sitä maastomarssia vedettyä se puolet siitä vähän yli, niin se meni vähän myöhäiseen sitten se päivä. Et jos ei olisi sitä juoksuhommaa ollut mahdollista, niin sitten olisi kyllä mennyt aika myöhäiseen se setti. Mut joo, se oli ehkä pahin päivä, että tää päivä ja eilen tuli kyllä tosi hyvin ja eka päivä oli myös tuli hyvin, että hyvin kyllä meni. Eipä siinä sen kummempia. Kävi kyllä mäihä kelien kanssa. Seuraavana päivänä heti sattaa vettä. Ai että.